Matkamotoristien kestosuosikki, BMW Boxer-moottorin RT-malli, uusiutuu kaudelle 2021. Matkamotoristien kestosuosikki, BMW Boxer-moottorin RT-malli, uusiutuu kaudelle 2021. Uutuudessa huomion kiinnittää ensimmäisenä keulan entistäkin aerodynaamisempi ja linjakkaampi muotoilu, uusi adaptiivinen LED-ajovalo sekä ajovalon alta pilkistävä tutkayksikkö, jolla hallitaan BMW-moottoripyörien ensimmäistä aktiivista vakionopeuden säädintä. Linjakkaan etukatteen takana kuljettajan näkymää hallitsee uusi, todella suuri TFT-mittaristo. Yli 10-tuumainen Full HD-näyttö tuo samaan kokonaisuuteen selkeästi pyörän ajotiedot, navigoinnin karttanäyttöineen sekä täydet multimediatoiminnot. Uuden R1250 RT-voimanlähteenä on uusimman sukupolven 1254-kuutioinen Boxer-moottori. 136 hevosvoiman teho ja oleellisimmin ShiftCam-venttiilin ohjauksen ansiosta erittäin laajalla alueella tuleva 143 Nm vääntö liikuttavat RT:tä mukavan ronskisti tilanteessa kuin tilanteessa. Uusi RT on ensimmäinen BMW-moottoripyörä, joka käyttää automaailmasta tuttua tutkaohjattua aktiivista vakionopeuden säädintä. Tutka seuraa liikennettä ja säilyttää halutun etäisyyden edessä menevään ajoneuvoon liikennetilanteen mukaisesti, tarvittaessa jopa jarruja aktivoimalla. Aktiivisen vakionopeuden säätimen toimintaan on valittavissa kaksi tilaa, mukavuuspainotteinen pehmeä ajotapa sekä rivakammin kiihdyttävä tila. Aktiivinen vakionopeuden säädin toimii aina 160 nopeuteen asti, ja mikäli sinulla on tilaisuus matkata autobaanaa reippaammalla nopeudella, vakkari voi kytkeä kiinteänopeuksiseen dynaamiseen tilaan, joka toimii yli parin sadan nopeuksiin asti. Ja myös dynaaminen vakionopeuden säädin pystyy aktivoimaan tarvittaessa pyörän jarruja, jolloin vauhti ei pääse karkaamaan luvattomille lukemille alamäessäkään. Uusi, täysin LED-tekniikalla toteutettu ajovalo on parhaimmassa ajovalo Pro-versiossa adaptiivinen. Ajovalo säätyy sekä kallistuksen mukaan että korkeussuunnassa, jolloin valokeila osoittaa automaattisesti kaarteeseen ja näkyvyys on paras mahdollinen myös aktiivisessa ajossa mutkapätkillä. Samalla pyörään tulee päiväajovaloautomatiikka, jolloin kirkkaalla kelillä pyörän keulalla palaa hyvin muulle liikenteelle näkyvät ja tyylikäs LED-päiväajovalo. Uusi, iso TFT-mittaristo vie loistavaksi todetun BMW Connected-mittariston seuraavalle tasolle. Nyt kuljettaja saa valittua ruudulle monipuolisemmin haluamiansa tietoja ja karttanäkymän peilaus ja hallinta puhelimesta mittaristoon tuo näytölle täysveriset navigointitoiminnot. Varsinainen navigointidata tulee älypuhelimin ilmaisesta Connected-sovelluksesta, jolloin kartat pysyvät aina ajan tasalla ja reittien suunnittelu on erittäin vaivatonta puhelimen ruudulta, vaikka kahvitauon aikana tai ajopäivän jälkeistä iltaolutta nauttiessa. Navigoinnin lisäksi sovelluksessa on toimintoja vaikka millä mitalla, aina reittiä ja telemetria tallennuksesta pyörähuoltotietoihin. Kojelaudan oikeaan laitaan saa lisäksi vesisuojatun ja tuuletetun lokeron puhelimelle langattomalla latauksella. Mikäli oma puhelin ei vielä kykene langattomaan lataukseen, niin lokerosta löytyy myös pikalatausta tukeva USB-pistoke. Mittariston hallinta hoituu tuttuun tyyliin vasemmassa ohjaustangossa olevalla nelisuuntaisella rullalla. Tämän lisäksi vasemmassa katteessa on 4 pikavalintanappia, joilla pääsee nopeasti yleisimpiin toimintoihin, kuten kahva- ja penkin lämmittimien hallintaa, navigointia ja radion käyttöön. RT:n saatavana oleva audiojärjestelmä on mennyt myös täysin uusiksi. Audiojärjestelmä integroituu nyt saumattomasti pyörän mittaristoon ja perinteisen radion lisäksi puhelimen eri musiikkipalvelut toimivat näppärästi suoraan mittariston kautta. Samalla radion antennit on saatu piilotettua pyörän sivukatteisiin eikä erillistä antennipiiskaa enää tarvita. RT-mallin on saatavana tietenkin kaikki BMW viimeisimmät ajohallintajärjestelmät DTC-luistonestosta uuden sukupolven ABS-jarruihin sekä Boxer-malleissa debyyttiset tekevään dynaamiseen moottorijarrutuksen säätöön. Niin ikään optiolistalta löytyy molempiin suuntiin toimiva shifteri sekä semiaktiivinen jousitus automaattisella kuormauksen säädöllä. Kuten muissakin uusissa BMW-malleissa, ajohallintajärjestelmien ohjaus menee suoraan milloin tahansa vaihdettavissa olevan ajomoodin mukaan. Tuttujen Rain, Road ja Dynamic-moodien lisäksi
Uutuusmallissa on myös uusi ekomoodi. Ja kuten nimestä voi päätellä, ekomoodi muuttaa moottorin ohjausta polttoainetaloudellisemmaksi. Pehmeä kaasukartta suosii laajemmalla alueella Shiftcam-venttiiliohjauksen miedompaa nokkaprofiilia, jonka lisäksi mittaristossa on taloudelliseen ajotapaan kannustava ekopalkki. Ekomoodi voi kytkeä päälle napin painalluksella milloin tahansa reissun päälle, jolloin pääsee varmasti pisaralla pisimmälle. Yksi syy RT-mallien suosioon loistavien matkaominaisuuksien lisäksi on pyörän erittäin helppo käsiteltävyys. Yksi todiste tälle on RT-mallin valtava suosio myös poliisipyöränä ympäri maailman. Sinänsä tyylikästä tehdastekosta poliisiväritystä ei ole saatavana siviilikäyttöön, mutta RT löytyy 21 kaudelle 4 vetävässä värityksessä. Perusvärinä on perinteinen Alpine White -valkoinen. Tyylikäs eksklusiivimalli tulee BMW:n autopuolella tutussa Manhattan Metallic-värissä, muutamilla kromiosilla varustettuna. Ja sporttisempaa henkeä taas sen edustaa sportmalli Racing Blue -sininen, joka toimitetaan oletuksena matalalla tuulisuojalla. Todella yksilölliselle motoristeille on vielä saatavana käsityönä Berliinissä viimeistelty Option 719 -väritys. Uudet RT-mallit on nyt nähtävillä Bike-tiimin liikkeessä Vantaalla, Tampereella ja Raisiossa. Tervetuloa tutustumaan tarkemmin uutuuksiin ja mikäli et pääse paikan päälle, käy vieraillamassa biketeam.fi-sivustolla ja pirauta tai pistä meille sähköpostia, niin autetaan sua rakentamaan sun unelmien RT-malli.